60-luvulla oli supersuosittu orkesteri The Beatles, joka tuli Liverpoolista. Mutta Rautio Kärkisen väki oli kyllä sitä mieltä, että heille kyllä pitää tulla tansseihin orkesteri vähintään Lontoosta. Ja laittovat lehteen tuon ilmoituksen, joka tuolla taustalla näkyy, että tansseissa on orkesterina Tango Londoa. Ja solistina Lea Kinnunen. Eli siitä lähti heti kunnon kilpailu Beatlesin kanssa liikenteeseen. Me olimme siis menossa ensimmäiselle keikalle. Siinä on Esko ja minä meidän piirissä silloin 16.9.67. Ja silloin meidän orkesteri kuitenkin oli sitä mieltä, että kyllä se nimi on Tango Landola. Ja Leksahan oli tietenkin Leo, eikä mikään Lea. Esko oli silloin 14, Vesa oli 15, Keijo eli minä oli 16 vuotta, Leo oli 18 ja Tuomo oli jo vanhus, peräti 19 vuotta vanha. Mistä tämä Landola-nimi? Me tuossa sitä vähän muisteltiin. Ja osittain se johtui siitä, että joku tiesi, että Dalla B on oikeastaan haitarin nimi. Ja tuo Kinnusen Leon ja Vesan veli Esko sitten ponaas, että kun meillä oli Landola-merkkinen kitara, niin no me ollaan sitten Landola ja laitettiin eteen vielä Tango Landola. Ja tämä Landola-kitarahan on niitä valmistettiin aika lähellä Pietarsaaressa. Ei me muistaakseni siihen keneltäkään mitään lupaa kysytty siihen nimen käyttöön. Ei me kyllä saatu mitään sitä korvaustakaan. Saattoi olla, että myöhemmin oltiin sinne tehtaaseen yhteydessä. En nyt ole ihan varma siitä. Eli tämmöistä tämä alku oli, hyvät ystävät, tervetuloa juhlimaan. Juhlitaan orkesteriin 50-vuotistaivalta ja totta kai samalla kertaa itsenäistä 100-vuotiasta Suomea. Olisin vaan jälleen toivottaa.
mieli on onnellinen. Sille polkin alta koira pakoon kepittää. Ei kukaan tiedä, mitä muut merkitsee mitään. Kiihkon kielensä tuo aurinkoinen tie. Jos ymmärrätte hiukan, kun mennä antakaa. Ja kulkea niin kauas, kun vain jalat välttää. Ja on vielä kultaisen lämmin päivä kesäinen. Kulkurin vanha taas nuokkuu. Oh,
on taiteen edessä voimaton. Näin yhden soittu instrumentit nää, ei harmonia ole syvempää. Jo tunnustaa mä voin, vai tästä unelmoin, voi rakkailla sulle vielä soi. Sen mä viritin. Soita hiljaa mun kitaraani, että kuulet kuinka vastaan säveliin.
tähdet mulle loistaa, yksin kun tänne jäin. Sinun loppuas taivaan ranta, toivo ainoa ystäväin. Oikeastaan tämä oli sopiva jakso ylipäätänsä, nimittäin Leo lähtee armeijaan. Sitten tuli Unski tuuraamaan, mutta sitten meni vähän aikaa, kun kävi sillä tavalla, että minä olin siellä lukiossa ja armeijassa ja alkoi tuntua siltä, että pitää sitä kouluakin ruveta käymään. Ja piti luopua tästä hauskasta harrastuksesta ja löytyi tuolta Kalajokinen nuorukainen Jussi Kiiveri, joka tuli sitten mukaan. Ja nyt Jussi, tervetuloa tänne. Kiitoksia. Muistan, kun olin rippikoulussa ja poliisiauto tuli pihalle. Niillä olikin asia, että Landolassa olisi kurkuripaikka vapaa. Velipoika oli nimittäin poliisi. Ja hirveen innostus, en mitään soittaa osannut, mutta ensimmäisen keikan olin matkani vaan nuorisoseuralle vuonna 69, 16. marraskuuta. Ja tämä kappale. Kotiväki luulee, että pärjää. Täällä hyvin. Nyt tänne en jää.
vain kuokion verran. Hänen tulleen kai jokainen ties, mistä saapui hän tiedä, ei kukaan. Ei lausunut mies sanakaan, mutta kauneimman tytön sai mukaan. Hiljaa soittaen